No, no on se nyt kumma, kun siinä on leipää vaikka kuinka, se pitää toista siinä ahi. On vähän kauan. Kyllä ne ainoa sanoo, että niillä poroilla on hyvä haju. Mhm. Silloin ottaako silekki? On se nyt kumma. Röyhkevee hullu. Pitäisikö minun vähän kuristaa tuota valaa? Vai onko se valkoisen oikein? No, se todennäköisesti on sen oikeus. Ja niillä varmaan nyt. Ja ne yhden päivän päästä. No niin.